No niin, morjesta kaikki, se olisi Erkku täällä. Tänään meillä on tää ihmeellinen test auki. Ja sitten meillä on vielä tää ilmanen testi. Eikä nyt sitten avataan nämä. Avataan kemerillä. Mitä? Mitä vitsiä? No joo, mä skippaan nyt tän videon tästä. Elikkä nähdään kohta. No niin, elikkä nyt sieltä tuli sitten sen 4 tonnia. Sitten odotan tämä. Joo, elikkä nyt sitten saadaan. Tää on nyt täältä tämä. Tää on ihan perushieno. Sitten moottori. Nyt sitten lähdetään yhteen tämmösen kappiin. Pienemmälle. Tähän lataa. No. Niin. Elikkä nyt päästään sitten pelaamaan. Okei, joo, tää me kuoltiin. Ei kuoltukaan. Ei kun kuoltiinpas. Se nyt vähän kusi, mutta mennään seuraavaan, jos sehän tuolla latais. Noin, tää me voitettiin. Ja tää video on tässä. Nähdään ensi videossa. Sommor.